Morjesta täältä Partsilta. Nyt on tullut kevät ja aika ottaa parvekkeesta kaikki irti, joten tehdään pöytä. Mulla ei ole mitään hajua, että mitä tästä tulee, mutta eiköhän me saada jonkunnäköinen pöytä aikaiseksi. Tässä on raaka-aineena nyt valmiiksi, kävi mökillä jo sahailemassa tämmöstä puskasta löytynyttä ihan perusstandardin rakennuslankkua. Tässä on kahta eri kokoa. Nää oli vähän vajaa 2-metriset pätkät molemmat ennen kuin sahasin. Nää on muistaakseni 90 senttiä. Ja sitten nämä, mistä tulee jalat, niin nämä on 60 senttiset. Elikkä siitä pitäisi tulla semmonen tähän kivasti sopiva taso, mihin voi laittaa sitten kukkia tai vaikka jopa ruokailla tässä näin. Niin ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Tarkoitus ei ole tehdä sellaista mitään super siistiä ja jämptiä, vaan enemmän semmoinen rustiikkinen tyyliltään. Joten käytetään rujoa kättä ja teräsharjaa ja talttaa ja tehdään hyvinkin pitkälti ihan käsityökaluilla. Ja tarkoitus olisi tehdä semmoinen lopputulos, että siinä ei ruuveja tosiaan olisi ainakaan hirveästi näkysällä. Voi olla, että joudun laittamaan kulmaraudat sinne sisälle sitten tukemaan jalkoja, mutta se jää nähtäväksi, että millainen siitä tulee, että onko se tukeva vai ei, ihan tapeilla vaan. No, siinä on nyt ensimmäiseen tehty toi reunojen pyöristys. Ero on mun mielestä aika valtava. Ihan hyvää jälkeä pelkällä peruspuutaltallakin saa. Helpompaa tää olisi, jos olisi penkki, mihin saisi tämän puun kiinni. Ja höylä. Nyt mä oon näihin tehnyt semmosen kevyen pintakäsittelyn hiomapaperilla. Nää on hyvin karheet vielä, mutta mä tuun tekemään näihin vielä sit semmosen viimeistelyvaiheen sen jälkeen, kun nää lankut on yhdistetty toisiinsa. Mä tuun käyttää tämmösiä 10 milliä, 40 milliä, pitkiä 10 milliä, halkasijalta olevia puutappeja, joilla mä yhdistän nää. Ja mulla on pelkästään akkuparakone. Ja mua jänskättää nyt se, että miten tää, jaksaako tää porailla. Kyllä sen pitäisi jaksaa porailla ihan hyvin näihin. Mutta saa nyt nähdä. Just ja just meni tää poranterä tähän, kun tää on tämmönen pieni käsikäyttönen. Mut tosiaan seuraavaksi laitetaan noi tapit tonne. Mä näytän lähikuvassa sitten, että miten se käytännössä tapahtuu. Mulla on tämmösiä tämmösiä niin kuin keskitys, mikä tän nimi nyt on. Onks tää nyt tapitus? Tämmösiä niin kun, tää on semmonen edullinen apuväline näiden tappien asentamiseen. Mä näytän ihan kohta, miten tää toimii, jos et tiedä. Mut joo, seuraavaksi laitetaan ne yhteen. Ja ideana on laittaa ne tällä tavalla, että tässä olisi ikään kuin se järjestys. Elikkä tämä on sitten se pintataso ja sitten täällä reunoilla tulee olemaan nämä tämmöiset rujommat, missä on tätä kaarnapuoltakin vielä jäljellä, niin kuin vähän tommoset, niin kuin siitä rungon reunasta höylätyt tommoset lankut, niin ne on täällä reunoilla, niin siihen tulee semmoista tiettyä näyttävyyttä sitten. Mua vähän jänskättää nämä jalkakappaleet, nämä mä käsittelin sillä taltalla. Tosi hyvin onnistui, kun istuin, niin sain hyvin tehtyä semmoista vähän niin kuin
käsin veistetyn näköistä. Mutta koska nämä on sahattu metsässä käsisahalla ilman mittaa, niin näissä on pientä heittoa. Niin mua vähän jänskättää, että miten mä saan ne sopimaan sillä tavalla, että se ei heilu hirveästi. Ja myöskään nämä ei ole suorassa. Elikkä niin kun vähän joutuu pohtimaan, että miten mä saan ne siihen kiinni sillä tavalla, että siitä tulee niin kun, sanotaan siedettävä, hyväksyttävä. Mut jatketaan. Mä laitan 4 tappia per aina sivu. Ja ensin poraan sinne sen puolikkaan tapin verran, eli semmoinen 20 milliä tai pikkasen yli syvän reijän. Ja sit kun se reikä on siinä, niin otetaan tää apuväline, tää keskityshomma. Ja nämä laitetaan näihin reikiin. Kun ne on noissa reijissä, siinä keskellä on piikki tuossa, jokaisen keskellä. Ja sitten kun me otetaan tämä seuraava lankku ja me laitetaan tämä siihen kohtaan, mihin se kuuluukin tulla, ja sitten napautetaan hieman, niin sinne tulee jäljet. Tämä on niin kuin hyvin yksinkertainen metodi, mikä auttaa tosi paljon siinä, että nämä tapit saa varmasti kohdilleen. Mä lyön tänne vasaralla, niin noin. Sitten jos me katsotaan, niin täältä löytyy ne reijät. Te ette varmaan niitä näe, mutta ne ei ole ihan keskellä syystä, että tämä on tämmönen vähän jännän muotoinen. Mutta kun me porataan sinne nyt reijät, niin teoriassa niiden pitäisi mennä asettua nätisti. Nyt sinne on porattu reijät ja mä laitan eri keepperiä sinne reikiin. En hirveästi, mä en halua, että se liikaa sieltä tursuaa, mutta sen verran, että se ei haittaa, jos sitä vähän menee tohon tähänkin periaatteessa tähän väliin, koska haluammehan, että se pysyy kasassa se pöytä. Mutta mä en kuitenkaan vedä siihen varsinaisesti siihen väliin, koska siihen saattaa jäädä pieni rako. Ja sit se on ikävä, jos siihen tulee semmosia suuria valumia. Periaatteessa nää pysyis ilman liimaakin. Ja jossain määrin voisi olla ehkä fiksua mallatakin ne ensin ilman liimaa, mutta minulla on kova luotto tähän näin, niin kyllä näyttäisi menevän aika hyvin. Noin. Se on oikeastaan siinä. Tässä olisi hyvä olla joku kumivasara tai vastaava. Tästä jää aina ikävä jälki tuohon puuhun tästä. Tosi hyvin meni. Emmeti hienosti. Kyllä. Nätistihän sekin menee siihen. Tän viimeisen kanssa mulla meinas käydä semmonen moka, että mä unohdin, että toi reunimmainenhan olikin niitä, missä on kapeampi tää tasainen osa. Ja lähdin liikkeelle siitä, että mä porasin tähän ensin reijän. Sitten mä onneksi muistin sen ja vaihdoin lennosta sit suunnitelmaa ja porasin ensin tähän kapeeseen kohtaan nämä reijät, mihin mä laitoin sitten ne aputyökalut näin. Ja iskin sitten tämän avulla porausreijät tähän.
koska mä tiesin, että ne ei mene välttämättä ihan keskelle, niin kannattaa ottaa huomioon, jos käyttää tämmösiä puita, mitkä ei oo ihan identtisiä, niin se, että poraa silmällä ensin sitten ne tähän kapeampaa puuhun. Sitten ei muuta kuin jännitetään, miten tää viimeinen asettuu tänne. Tämä on jotenkin niinku semmoinen tyydyttävä fiilis, kun se napsahtaa sinne. Sinnehän se meni. Kyllä. Kyllä, kyllä. Se on siinä. Sitten vaan tsekataan, että se on varmasti hyvin, hyvin puristuksissa ja jätetään kuivumaan. Hyvä tulee. Ai ai. No nyt tää on ollut muutaman tunnin sisällä kuivumassa. Ei ole vielä täysin kuivunut liima, mutta kuitenkin tarpeeksi, jotta voidaan tehdä seuraava vaihe, eli kiinnittää jalat. Ja kuten sanoinkin tuossa aikaisemmin, niin tämä jalkajuttu on hieman pulmallinen, koska mun jalat ei ole ihan millilleen yhtä pitkät, koska ne on mitattu ihan semmoisella silmämitalla käsipelillä, eikä myöskään nämä linjat on näissä päissä ihan täysin suorat, joten tämä voi olla hyvin haasteellista, mutta jos nämä jalat, mä ajattelin, että mä kuitenkin yritän laittaa nämä jalat tähän, niin jos se ajaa asiansa, että tässä tulee sellainen kukkapöytä, niin se ei sinänsä tarvii mitään, tarvii kestää julmettua painoa. Et jos se pysyy pystyssä näyttää hyvältä, niin mä oon ihan tyytyväinen siihen, mutta jos ei, niin mä pystyn kyllä tekemään myöhemmin esimerkiksi metalliset jalat tähän paremmin sitten. Että se ei ole niinku silleen ongelma tässä kohtaa. Mut mä haluan miettiä, että miten me saatais niinku semmoset näyttävät reunat. Niinku tässä kyseisessä kappaleessa, niin tämä reuna ja tämä reuna on paremman näköiset. Eli täytyy myöskin vähän miettiä sitä, että mitenkä ne laittais. Laittaisko ne sillä lailla, että ne olisi niinku, jos ne periaatteessa olisi kahdesta lankusta kiinni, niin sit se myöskin niinku toisi semmoista tukea tohon. Voit mä laita jotenkin sillä tavalla ne, täytyy vähän miettiä. Niin mä rupean tässä mallailemaan näitä ja käytännössä miten mä nyt tulen tekemään, niin mä tuun käyttää tappeja myöskin tässä. Ja sit jos se jää notkumaan paljon, niin mitä mä teen, niin mä lisään siihen semmoset kulmaraudat. Ja sit katsotaan, että miltä se näyttää. Mä en malta odottaa, että pääsen pintaa käsittelemään sitä tätä näin, koska se on mun suosikkivaihe, mutta kuitenkin niin mä teen niin, että mä ensin poraan tänne reijät, sitten käytän näitä aputappeja tavallaan, millä mä sitten isken ne merkit tähän oikeisiin kohtiin, poraan siihen reijät ja sit ihan sama homma kuin tämän kanssa, liimaa vähän sinne ja se on siinä, eli hyvin simppeli prosessi. Ei muuta kuin hommiin.
hima kuivunut vuorokauden ja siirrytään viimeiseen vaiheeseen eli pintakäsittelyyn. Ja mä tykkään tehdä näihin tämän tyyppisiin puutuotteisiin tämmöisen pintapolton tämmöisellä kaasutoholla. Ja siinä on kaksi etua, siitä tulee hauskan näköinen ja sit se myöskin kärventää pois semmoiset pikkutikut, mitä tämmöisessä hyvin ronskissa laudassa on tosi paljon vielä tässä vaiheessa, niin se polttaa, tekee kivan pinnan siihen. Ja tässä nyt tietysti saa olla varovainen sitten, kun tämmöisessä partsilla tätä tehdään, ettei polteta puutarhakalusteita tai koko taloa. Että pidetään sillä lailla maltillisena liekkiä ja katsotaan, ettei sohita sitä ympäriinsä. Ihan hyvä tulee. Tämä sävy, mikä tässä tuli, piti olla tammi. Mä oletin, että se olisi ollut hieman vaaleampi, joten tämä nyt ei ihan oo sillai mun makuun. Täällä on näitä oksan kohtia, mutta niihin mä laitoin hieman reilummin, niin hyvin pelittää. Ja niin kuin näette, niin ei se notku. Siellä oli hieman epätasaisuutta näissä jaloissa, mutta mä paikkasin se sillä, että mä laitoin huopatassuja enemmän näihin jalkoihin, mitkä oli lyhyemmät. Niin mä sain sen hyvin vakaaksi. Ja täällä on kulmaraudat molemmin puolin. Ne on vähän semmoista, mä en tykkäis käyttää niitä, mutta tämän tyyppisessä rakenteessa ne nyt oli vähän niin kuin pakolliset. Tämmönen hätäratkaisu. Ei ne sieltä onneksi loista sillä tavalla pahasti. Kyllä tässä kelpaa kukkia pidellä ja vaikka syödäkin, mikä ettei. Toivottavasti sait tästä videosta jotain irti. Kyllä onnistuu parvekkeella tämmösenkin näpertely. En välttämättä suosittelisi, oli hieman haastavaa, mutta kiva viikonloppuprojekti, tämmönen 1,5 vuorokauden homma. Suosittelen. Jotenkin hieno fiilis tulee, kun pääsee näpertelemään. Hyvää kevättä kaikille. Kiitoksia videon katselusta. Palaillaan.